se mitä. Mut seuraava tarkkailu on sitten siitä, jota on näin. Tää lippapuus samalla luulta. Sitten pyörän katsi mut hyvin. Loppaa sinne se sen, että oli vielä lippaamalla, koska sä ehkä voit yrittää, jos meni sen. Tää on just niin, mihin se päin loppi. Takahelavuksen aika. Etäisyys, lippa ja sitten vaan kääritään. Hyvä. No. Ja saat nähdä mihin se pallo lensi. Se pitää nähdä tietenkin ja tuijottaa tuon alas, koska silloin ne lopit on liikkeen täysin liikkeessä. Se on se, se on ihan hyvä. Eli etäisyys. Lipaan siinä, mut ryhdin noin, ja sit vaan käännyt. Anna mennä. Sehän rupes pro-tulossa. Hienoa. Paljon oli pitu? 5-5. Heti tuli pitu. Niin kun en nyt vielä yritetty mittaa. Meillä 50 tuli raja, mihin me koitettiin äsken. Nyt tuli hyvä. Meillähän veti kutosella viime vuonna näitä samoja pituuksia kuin 8. Joo. Hyvä. Eli siinä on nyt se on muutama muistisääntö ja nyt testataan pitääkö toimiksi meidän muistisääntö. Ainakin äsken päättää aina loistavasti. Tälleen. Ja hyvä asento, joka tarkoittaa katsomassa tenniksessä, niin mutta sä niin miten siellä tarvitsi niin lähdössä joka puolelle, että niin se syötte mutta tuulet. Se on tää kohta näin, ei mennä. Syöttäjä tässä hyvä asento siihen. Sitten meillä oli muistisääntö lippa siinä, että kääntyy siellä satulalla vai sitten vaan mennä. Hyvä. Hyvä. Oi. Noin. Just. Just. Ja sitten vauhtopalloa ja siinä on sulla nyt työt sinne 50 palloa. Katsotaan, säilyykö toi hyvä luento. Liike hyvä. Hyvät ryhdit. Lippa. Hyvä. Hei. Nyt oli siellä. Tuntuko siitä miten? Sitten ei sopinut lyömään, se osui sinne kantaan, mutta sitten ei sopinut. No niin, miten mä muistan tässä etäisyydessä, missä itse siellä hyvällä etäisyydellä. No, ja sä voit irrottaa oikean kädet siitä. Jos oikein käsittäisi, on tietysti sopia tästä mailla ja reisien välistä näin. Silleen, no, mutta reilusti sopia vaikka tälle. Nyt jos sä olet muutamassa kiinni, mä olen vaikka sille. Jos sä olet näin vähän sitä, mitä sä olet. Me voitais nyt saada. Sitten jos tosta vaikka sitten leuvan päästä kohdassa myös peltoa. Peltoa, että se on leuvan alla. Nyt on hyvä, mies kääntyy alla rohkeasti. Sitten heilahtaa menemään.